Onko Ilkka Nummikko mielestäni maailman vahvin mies? Kyllä minä uskon niin ja väitän, että kaikki, jotka Ilkan valtavat lahjat voimailijana tuntuvat ja tietävät sitä hänen erittäin kovan fyysikkönsä, niin uskon, että en moni yhtiö minun ajatus. John Paul Sigmarsson, Ilkka Nummisto ja Audu Wilson, näiden miesten kesken ratkaistaan tämän kolmannen lajin voitto. Kilpailija asettuu tuonne telineen alle ja hänen hartia linjoihinsa kohdistuu 875 kilo voima. Olihan siinä kannustusta ja vaimo jännittää. Ilkka Nummisto, elinkertainen olympiameloja, voimanostaja. Ja mies, joka on ollut kerran viides maailman vahvimmies kilpailussa, mutta joka tällä kertaa tavoittelee kenties vaikka mitalia. Toinen rautatankojen avulla voi käyttää käsivoimia apuna. Ja molemmat jalustat täytyy hievahtaa ylös yhtä aikaa. Ja se nosto onnistui. Siis tuohon hartian seutuun kohdistuu nyt 925 kilon paino ja kaksi miestä jäljellä. Ja siinä kannustettiin Nummistoa ja läiskäistiin vielä mangestuun ja lopuksi nahkatukkaan. Katsotaan, miten mieli käy. Onpahan ankara valmentaja, vaimo jännittää rystyset siniseen. 925 kiloa, Nummisto vastaan Wilson. Molemmilla yksi yritys, viho viimeinen. Ja nousee, Nummisto nostaa sen ja johtaa tällä hetkellä, mutta Wilson on vielä. Ohjeet ja sitten startti, siitä se lähtee, Nummisto. Hänen ohjeosioituksensa tähän mennessä ovat 5., 7., 1., 2., 8. ja 3. lajilajilta. Ja nyt pitäisi tulla mahdollisimman hyvä sijoitus, jotta tuo pronssitila vahvistuisi. Kerran mies on ollut 5. maailman vahvin mies kisassa, mutta nyt tarvittaisiin mitalla. Tärkeä huomio. Ja Aaro Heikkilä siellä kannustaa, jäädyt kaulassa. Ja Nummisto, 39.56, että he ovat kolme maailman vahvinta miestä. Ja mikä iloisinta meille suomalaisille, Ilkka Nummisto otti mitalla.
saa nähdä, mitä Ilkka tekee. Ilkka on kyllä tunnettu kilpailijana, joka vihaa häviöitä. Hän vihaa sitä alusta loppuun saakka. Riku oli tänne tullessaan päättänyt viedä Ilkan päänahasta ainakin kaiken sen, mitä siitä vielä on jäljellä. Ja Ilkka laittaa 2,5 kiloa lisää. 492,5 kiloa on sellainen määrä rautaa, että huhkuu. Ja nousi 492,5 kiloa. Sinullakin on monipuolinen urheilutausta takana myös, varmasti tukemassa. Joo, melonta oli hiihto ja juoksukin ja mä nautin rasituksesta ja sit mä nautin siitä vielä, kun toinen sammui ja mä jatkan vaan.